Mukavaa vaalipäivää kaikille. Tänään on sunnuntai, ihan huhtikuun alku. Mä keitin tuossa päiväkahvit ja päätin, että nyt mä kuvailen, koska tässä on tämmönen pikkuinen rauhallinen hetki, kun väki on jossain vähän muualla. Me käytiin heti aamusta äänestämässä ja sitten lähdettiin käymään tuolla Lappajärvellä kotipitäjällä, missä oli käymässä sitten mun sisko vaavansa kanssa ensimmäistä kertaa. Heillä on aika pitkä matka tulla tuolta pohjoisesta tänne Pohjanmaalle, niin tulo on sitten viivästynyt, nyt vasta pääsivät ensimmäistä kertaa sitten käymään. Me oltiin kävelemässä järvenjäällä. Poskia jo alkoi aurinko siellä kovasti punottamaan, vaikka kerrointakin löytyy, mutta silti se ekat säteet niin tuntuu aina tuossa ihossa sillä niin kuin mulla rupeaa vähän sillä niin kuin kirvelemään tai pistelemään se iho. Mutta mukavaa oli, ihana aurinkoista ja paistettiin semmoisessa pienessä saaressa makkaraa ja sitten meillä oli vähän pääsiäisherkkuja ja muita. Se on semmoinen tapa meillä keväisin, kun se järvi on toki niin kuin jäässä ja se aurinko paistaa ihanasti siellä. Siellä on ihana käveleskellä, siellä on hyvät hiihtoladut, siellä on jopa luistelurata. Olikohan se noin 6 kilometriä pitkä suurin piirtein, niin sitä on käyty sitten luistelemassa ja muuta. Se on semmoinen meidän kevään juttu. No tuossa Instaan laitoinkin, niin mulla ensin tuntui, että saanko mä mitä aikaiseksi maaliskuussa, mutta kuitenkin sitten jossain välissä sitä tuli aina niin kuin neulottua automatkoilla ja iltaisin. Ja olihan mulla siinä sitä lomaakin, jolloin oli muutama päivä aikaa sitten enemmän touhuta kaikkea muuta ja silloin tuli sitten myös neulottua. Meillä aina koirat rauhoittuu, kun mä rupean kuvaamaan, mutta ne hetken siinä alussa niin etsii sopivaa paikkaa. Ja sitten ne rauhoittuu siellä sitten. Meillä onkin tiineenä toi meidän narttukoira, niin se tulee saamaan tässä huhtikuun aikana sitten myöskin pentuja. Mutta sitten voitaisiin katsellakin seuraavaksi jo näitä neuleita. Mulla on kaulassa, mulla oli viimeksi kesken tämä Melina Prellin Simple Thing. Ja tässä mulla oli lankana se Aaran mieli, värissä syntymäpäivä. Ja tää on nyt valmistunut. Se Aaran mieli oli hieman ylipainoinen kerä. Se oli melkein 110 grammaa. Mulla on tuonne keittiön vaaka, millä mä sen punnitsin. Ja mulla jäi sitä lankaa 6,4 grammaa. Eli hyvinkin semmoisesta sinkkuvyyhdistä sitten tällaisen huivin saat. Eli mäpä teinkin sitten muokkauksia ja kerron niistä nyt sitten teille. Eli mä aloitin tämän huivin sillä Simple Thingin ohjeella. Ja sitten kun mä koin, että se on riittävän syvä tänne kaulaan asti, ettei ollut kuitenkaan liru, niin tein tämmöistä niin tasasta osuutta. Se näkyy ehkä helpommin toi alareuna, niin kuin se siis kokonaan nyt tasainen. Eli tohon saakka tein. Sitten mä neuloin 30 senttiä ihan niin kuin ilman lisäyksiä. Ja sitten lähdin kaventelemaan ensin 10 senttiä 4 kierroksen välein ja sitten loput 6 kierroksen välein, jotta mä sain sitten tämän sillä tavalla, että se toinen osa tulee tähän eteen ja sitten mä pystyn tämän pitkän kiepauttaa vielä koko kaula ympäri. Ja sillä mä teen loppuun saakka sitten. Tässä alussahan tämä lanka lähti kivasti niin kuin tällainen raidottumaan, mutta toki sitten kun silmukkamäärät lähtee, niin se lähtee tällain monestikin niin läiskittymään, mutta tämä ei ollut mitenkään paha. Itse tykkään tästä ainakin, että täällä tuli vähän semmoinen niin kuin paimentolaismaton tyyppinen, ja sitten kun se kääntyy, se huivi ja muuta, niin eihän se siellä sitten täällä kuitenkaan niin kuin näe. Mä oon itse 166 senttiä pitkä, eikö sitä sanota, kun levittää kädet näin, niin sitä pitäisi olla sen pituinen, niin tää on joku semmoinen 160,
tai 170 ehkä tuli tähän ja lankaa jäi tosiaan sitten se 6 grammaa. Tässä mulla puikkoina oli 3,5 millin puikot, eli tämmöistä fingerin vahvusta lankaa, kun neuloo huiviksi, niin vähintään se saa olla, jotta siihen tulee sitä laskeutuvuutta. Mutta toi on kiva ohje siinä mielessä, jos haluaa lähteä jotain omia tämmöisiä muunnelmia siitä tekemään, niin toimii ainakin mulla tosi hyvin. Nyt välttämättä laita sitä mitenkään hyvin tässä enää, vaan kiepautan se vaan kaulalle. Nuinikkäästi. Ja sitten mulla oli kesken se Ingalls, eli Kate Van Hunterin Ingalls-paita, ja tää oli kyllä aivan mahtavaa neulottavaa alusta loppuun saakka. Tässähän mulla lankana oli se kässäkerho pomponi, niin Donegal DK-värissä persikka ja sitten hiili. Hiili oli tässä näin. Ja lankaa mulla meni tähän paitaan yhteensä 480 grammaa ja sitä hiiltähän mulla nyt tietysti jäi reippaammasti. Mä oon muuten tehnyt sen alaskasveterin, niin siinäkin mulla oli sitä hiiltä ja siitä on vähän jäänyt sitä, niin täytyy katsoa, että mitä niistä sitten sais niin kuin yhteensä. Onkohan mulla se hiili vielä tossa? On. Täällä on tää. Punitappa nopeasti. Mulla on nimittäin tää tosi kätevä Knitin Parperin pikkutaskuvaaka. Punitaanpa täällä nyt sitten tää loppu. Otin tosta pyytteen pois. 72 grammaa jäi sitten vielä tota. Tää oli jo entuudestaan tosi pehmeä tää Donegal DK, mutta vielä pesu pehmensi sitä ja mä laitan heti tän päälle. Ja tästä tuli tosi sopiva. Pari muutosta tein ohjeeseen, eli tässä ohjeessa ei kavennettaisi ollenkaan hihoja muuta kuin täällä vasta lopussa, eli tulisi tosi tosi pussit, mutta mä tein muistaakseni, voinko tuosta katsoakin, joo, 3 kertaa tein 2 silmukan kavennuksen tuohon hihaan, sillä lailla hyvin niin kuin hienovaraisesti, että sitä ei paljon näy, eli 6 silmukkaa kavensin sitten, että sinne loppuun ei tullut niin paljon. Tänne alaselkäänkin tein lyhennetyt kerrokset, mutta kropan pituudesta niin jätin 1 sentin pois. Se olisi tullut mulle liian pitkä sitten toi selkä sillä tavalla. Ja tuolla, niin kuin sanoinkin viimeksi, niin on lyhennetyt kerrokset myös tuolla niskassa sitten. Aivan unelmapaita. Voin sanoa, että Viikenderin kanssa niin ehkä just semmosia lempi paitoja niin neuleissa kuin pitäessäkin sitten tuli tästä kyllä heti. Eli jos et ole vielä neulonut, niin suosittelen ohjetta. Ja sitten muistaakseni mä en ollut viimeksi aloittanut mun kesäpaitaa, mä taisin vaan puhua siitä. Elikkä tein sitten Leneholmen Samsoen Peacock Teen, mikä mulla on ollut työlistalla kauan aikaa. Ja se on nyt sitten valmis. Kesäpaidathan valmistuu nopeasti, kun tämäkin oli suht paksulanka ja ei tarvi sitä hihoja tehdä. Eli tähän tulee tämmöinen hyvin yksinkertainen pitsikuvio-tyyppinen yläosa ja sitten ihan sileää tää alaosa täällä näin. Ja katsotaan, mitä mä tein tässä. Tässäkin mulla on 1 sentti niin kuin lyhyempi tämä helmaosa sitten tässä, että se tein vähän niin kuin lyhyemmän. Puikot mulla oli tässä 325. On ollut sitten koko matkan ja taisin noin hihansuut sitten tehdä 3:lla tuossa noin. Ja tässä on tosiaan mulla lankana se Sandnes Karnin line. Ja mä katson tästä teille ton
väriin. Eli tämä väri on tämmöinen kuin 6080. Ja mä tein tästä viime kesänä yhden kesäpaidan siitä tynlinestä. Ja nyt kokeilin ekaa kertaa myös tätä linelankaa. Ja tykkäsin kyllä tästä. Tykkäsin enemmän kuin siitä tynlinestä. Niin neuvot tätä näin. Tässä kierre pysyy paljon paremmin. Paremmin niin kuin kasassa ja ei tullut sitä ongelmaa, että se lähtee niin kuin säikiintymään. Hihat tein ihan ohjeen mukaan ja kaikki muut, paitsi se helma on vain 1 sentin lyhyempi. Joo, eli tosiaan 280 grammaa paino, eli vajaa 6 kerää. Mulla meni tähän niin kuin lankaa. Lankaa sitten kaikkinensa. Mut siinä oli kaikki valmiit työt tällä kertaa. No sitten keskeneräisiin töihin. Mä heti ilmestyessään niin hankin tämän Amy Killen, eli Lapien aimeen omistajan kuratoiman kirjan Neons and Neutrals. Mulla on se aikaisempikin ja halusin myös niinku tämän. Ja täällä oli parikin semmoista mieleistä neuletta, mutta ensimmäisenä puikoille mulla lähtee tää, tai on lähtenyt tää Confluence-paita. Ja katsotaan, onko tässä tää Caitlin Turovski on tässä tää tekijä. Täällä on myös toinen kuva tästä paidasta, jos haluatte nähdä sen tuossa noin, tuollainen sinisävyinen. Ja mistä langoista tätä nyt sitten teen, niin mulla on ollut tuolla tällainen Julie Asselinin Lazy Fingering Simple, eli yksinkertainen fingering lanka, missä on 90% merinoa ja 10% silkkiä. Ja mulla oli jo aloitettunakin tuosta toi No Frills. Eikö se ole Veera Välimäen se No Frills tunika? Toivottavasti mä muistan sen nyt oikein. Mutta sit mä en päässyt oikein alkua pidemmälle. Mä rupesin epäilemään, että kun tää on niin hyvin semmonen herkkä lanka. Tässä on 435 metriä 100 grammassa, eli vielä vähän fingering lankaa, ohkaisempi lanka. Ja että kestääköhän se kulutusta siinä. Mutta tässä Confluencessa, kun se neulotaan yhtä aikaa mohairin kanssa, niin mä luulen, että se auttaa kestämään tuota lankaa sitten niin kuin paremmin. Eli tässä kaulusosassa mulla on täällä nyt niin kuin väliaikaisella aloituksella tulossa tämä kaulus vasta. Niin tässä on, tulee kohta toi käännetään toi kaulus. Niin tää neulataan yksinkertaisella langalla. Eli tässä on yksinkertainen tää Julie Asselinin lanka, joka oli muuten värissä Horatio, tää violetin sävyinen lanka. Ja sit mulla on tässä langin leissiä, tämmöstä persikkaa, vaalea persikka tai hempeä persikka, joku tämmönen Nurjasta ostettu mohairi, niin se tuli kaksinkertaisena tuohon raitakohtaan. Ja tämä tosiaan kohta nyt sitten taitetaan. Ja ensimmäistä kertaa kokeilin tähän tätä aloitusta, väliaikaista aloitusta niin, että katon YouTubesta ohjeet, missä se neulotaan valmiiksi tämän kaapelin kanssa. Tosi kätevä tapa aloittaa. Ja se aloitus myös on, niin kuin näette tuossa, niin se passaa heti siihen yksi oikein yksi nurin joustimeen myöskin. Eli kun turkilainen aloitus tulee sitten sillä niin kuin taas hyvin niin kuin, ehkä mulla se tulee ainakin, mä teen varmaan se liian tiukka, niin vähän jäykkä, se sopii joihinkin tarkoituksiin, mutta tässä on niin kuin joustavuutta sitten tässä tavassa. Toi tapa kyllä jäi heti mieleen ja se oli helppo tehdä ja jatkossakin käytän sitä. Voisin teille välttää vielä ne, anteeksi, mä kurkin tästä yli, niin ton leissin. Elikkä tällainen. Tässä on tosi pitkä toi värikoodi, mutta tää oli mun mielestä siellä Nurjan kaupassa, niin tää oli semmonen kuin
oliko se vaalea persikka taisi olla sitten tää. Ja nyt seuraavaksi, kun mä lähden neulomaan tota vartalo-osuutta, niin mä neulon näitä lankoja sitten yhdessä, jolloin siihen tulee semmoinen vähän niin kuin tommoinen meleerattu pinta niin kuin tuossa. Ja se, miksi mä nyt niin kuin sain idean tähän, että mä tästä lähden nyt tätä tekemään, niin on se, että tietyssä valossa, kun tätä lankaa katsoo, tuossa se toistuu itse asiassa tosi hyvin, niin siellä on tota tällaista persikan sävyä siellä joukossa. Ihan aavistus. Joten siitä mä sain sen idean, että Confluence tehdään sitten tässä. Tässä Asselinin langassa puikkosuositus on 2,5-2,75, mutta mä oon tekemässä tätä kaulusta nyt niin kuin kolmosen puikoilla. Ja mä sitten kohta vaihdan isompiin puikkoihin ja miettelin, että se taitaa olla kuitenkin 3,5, millä mä neulon sitten noita niin kuin yhteen, koska tää tulee kolmosella jo kuitenkin niin kuin sillain suht tivistä toi pinta. Että semmonen aloitus mulla sitten on. Ja sit mulla on suunnitteilla yksi toinen kesäpaita, mutta siitä kuulette myöhemmin. Mua ehkä se väri siinä ei ihan vielä lähde niin kuin sillain puhuttelemaan, että nämä tämän tyyppiset sävyt, mitä tässä huivissakin on, niin nämä on nyt niin kuin mulle se juttu tällä hetkellä. Mutta sitten sukkasuunnitelmia on, koska ilmeisesti tämä toinen osa tähän 52x villasukat. Ja täällä onkin useampia sukkajuttuja laittanut jo itselle ylös. Yhdet on nämä luissukat täällä. Mutta sitten on ehkä vielä houkuttelevammat tällä hetkellä on nämä ipseitas. Ja mä enpä näytä, mitä lankoja mä nyt noihin ipseitas-sukkiin nyt ainakin, niin on tuolta varastoista kaivannut, niin on tämmönen pulmivanssin setti. Ja tossahan vaihettaisiin niin, että toinen sukka, niin kun, että värit menisi niin toisinpäin, mutta mä ajattelin kokeilla niin, että molemmat tulisi niin kun, samanlaista, että tällä tulisi vaan sitten ne kukat siihen niin kun varteen, koska toi ei tietenkään riitä sitten sillä lailla vaihtamaan sitä väriä. Ja tää on tämmönen kun Dandelion Sock Set on sitten toi setin nimi. Tuossa on vielä toi etiketti siihen. Noin, ja sitten mulla on vähän lankaostoksia, eli mä kävin tuossa meidän paikallisessa kaupassa hakemassa tosiaan Ylivieskan kotikutomossa tuon kirjan, niin siellä oli Vulmivanssin ihania täydennyksiä tullut väreihin, ja siellä oli tämän värinen lanka. Sielläkin on tuollaisia niin kuin persikan säviä seassa. Ja tää oli tällainen kuin Tea Party, ja tää on merinosokkia myöskin. Kun tuo äskeinenkin pohja sitten tuossa. Sukkamallia en ole ihan varma siitä. Mun täytyy vielä vähän selata tuota kirjaa, että mitkä sukat lähtee tästä Tea Partista sitten niin kuin liikkeelle. Mutta jälleen mun mielestä ihan onnistunut kirjanen on tää. Ja kyllä mulla täällä nyt ainakin 10 sukat on jo niin kuin merkitty, että nää lähtee tästä eteenpäin vuoden aikana sitten pikkuhiljaa. Tuossakin on aivan loistava kuva. Ja ihana tarit siinäkin. Eli kyllä tässä nyt kovasti tätä kesää jo odotellaan näiden värienkin puolesta sitten tässä näin. Värit kirkastuu koko ajan. Ja muita hankintoja voisin näyttää sitten. Mulla alkaa loppumaan ne sellaiset merkit, mitä voi noihin paitoihin kiinnitellä. Jonkin verran niitä on vielä jäljellä, mutta tilasin sitten vielä lisää tällaiselta kuin Fox by Fox etsykaupasta. Ja täällä näkyy nyt vähän tämmöisiä vähän vaaleampia niin kuin merkkejä, sitten tommosia sinapin keltaisia ehkä, voi sanoa jopa. Ja maaliskuun tilastoa sitten, eli ostin lankaa maaliskuussa 550 grammaa, eli vähän enemmän kuin edellisinä kuukausina.
tuohon piikoktiihin ostin sen 300 grammaa lankaa, sitten toiseen kesäpaitaan 150 grammaa ja sitten tuota sukkalankaa niin toi 100 grammaa. Mutta neulonutkin olin sitten yllättävän paljon, eli maaliskuussa neuloin 860 grammaa. Mutta hei, tässä mun päivitykset tällä kertaa. Mä juon kahvit loppuun ja lähden kuitenkin taas tuonne pihalle, koska siellä on niin upea ilma. Illalla jännitetään sitten vaalien tuloksia ja nautitaan näistä aurinkoisista, mutta aika tuulisista päivistä. Mutta ei muuta kuin neulomisia. Moikka!